tähän ihmeessä tämän optioon? Tänne ei mene tieto, mutta silta on. Ja vielä korkeuskin on määritelty siihen. Ellei tästä nyt sitten mennä tonne toiselle puolelle peltoon. Käydään katsomassa. Nää on näitä juttuja, kun autolla liikkuu, niin näitä ei huomaa. Tässä on kyllä maatalo, mutta ja tääkin on pelto, mutta ei tonne tietä mene. Nyt ollaan maalla. Lähdettiin katselemaan, kun tuli savua, niin siellä on kulottaa vaan mitä nyt. Joku roskien polttotuokio siellä on. Joo! Täällä sitä mennään. Kun ei oo sitä viinaakaan, vois vaikka juoda, niin nyt on köyhät ajat iskenyt, ei saa olla kännissäkään, kun ei ole viinaa. Nyt tämä on menossa. Mihinkähän tää tie muuten oikeesti menee? Häh? On kauhea jano. Siis kun mä näen yöllä unta, mä näen painajaisia, että Alko lopettaa ja Altia meni konkurssiin. Ja sitten Kiljusammiot kävelee käytävässä vastaan ja sanoo, että enää et ikinä tulkuta minulle. Oh. No vittu, täällä menee kärpäsiä suuhun. Se on paljon kivempi ajella tälleen. Toisaalta tässä voisi ottaa kyllä kypärän pois. Mä en tiedä yhtään minne tää tie menee. Mulla ei ole mitään käsitystä, mitkä tää menee. Toivottavasti tää menee jonnekin. Ja toisekseen mulla ei ole minkään valtakunnan puhelimia, mulla ei ole mitään mukana. Ja jos tänne bensiini loppuu, niin mitä sitten tehdään? Tai jos tää nyt sippaa, niin miten me voidaan kertoa, että missä me ollaan? Tiedätkö sä, missä me ollaan? Tietää. Mennään vaan. Laitetaan se pakastimeen, niin se on joulukuussa. Maalla olen, mutta en tiedä missä. Jossain 10 kilometrin säteellä kotota. Etelän suuntaan. Mä käydä morjastamassa heppoja. No nyt selvisi sekin, kävin katsomassa. Tehän toi on kahdella pultilla vaan kiinni. Yksi pultti irti ja sen jälkeen pääsee tonne. Tää on joku DNA-koppi tää näin. Jossain mastossa mä kyllä vielä tänä kesänä käyn. Tässähän ei ole varsinaisesti mitään vaaraa, siis säteilyvaaraa. Noista periaatteessa lähtee kyllä mikroaaltolinkeistä, mutta ehkä noitten säteilijöiden läheisyydessä ei noista vaaraa vielä ole, jos siinä hetken viihtyy, mutta pitäisi olla semmoinen, pitäisi melkein olla se sellainen, ei sen takia, että se nyt välttämättä tarvisi, mutta sellainen valjas, mikä saadaan tähän kouruun kiinni, niin. Tuolla pystyisi niinku seisoskelemaan ja nojailemaan ja kattelee kauniita maisemia. Kauniit on maisemat tuolla, täytyy sanoa. Niin lähteelle mennään. Kyllä mä joskus oon autolla tästä muuten ajanut. Mut en mä yhtään tiedä, mihinkä kohtaa tää tulee. Että tällainen pieni pyhä ajelu. Arkipyhä ajelu. Tässä kattelin, että tossahan pystyisi ajamaan varmaan skootterilla tota. Mitä mieltä on? Pikkasen huono tuohon skootteriliikenteelle kyllä. Mitenköhän tollanen, jos niinku suunnittelisi niinku apupyörän ja jonkun viritelmän, että se pysyisi tuossa kiskoilla, niin
jotain sellaista vähän rauhallisempaa osuutta pitkin, niin voisi vaikka kokeilla. Toi tarkoittaa sitä, että tuolta periaatteessa voi juna tulla, mutta se ei voi tulla ainakaan kovin lujaa, koska toi seuraava opastin on sitten taas punaisella. Mutta tuolta päin, Kouvolasta päin, tonne pitäisi kohta mennä juna hyvässä lykyssä. Tuolta pitäisi tulla kohta juna. Ja näin. Onhan tässä taas varmaan 20 kilsaa ainakin tullut ajeltua, ellei 25. Että sellaista. Mitähän kautta sitä nyt menisi kotiin? Mä meinasin, että mä olisin ajanut tätä pitkin tässä, mutta tää on vähän hankala, kun tossa kohtaa niin joutuis aina hidastaa. Jos taisi suoraan latua silleen, ettei olisi vaaraa, että sarvi jää jumiin, niin voisi hyvin mennä kyllä tässä. Tässä olisi ihan hyvä ajaa. Tässä on muuten hyvä kävellä. Mä en näe mitään ongelmaa tässä kävelyssä, että tää on varmaan ihan sitä varten tehty tähän, että tässä on helpompi kävellä. Ennen vanhaa, kun joutui junaradalla menemään, niin hankalaa, kun ne pölkyt ei ollut koskaan. Nää on nykyään vähän tiheemmin muuten täällä kuin ennen vanhaa. Ootteko kiinnittänyt sellaisiakin juttuun huomiota? Ennen, no, nää on varmaan tuplat tiheemmin. Melkein ja näin. Semmonen tapaus.